Hyvää päivää, olen Ninni. Olen rakentaja ja myös omistaa Rangsi Village-projekti. Haluan esittelen teille meidän projektista. Eli koko projekti meillä on 18 taloa ja siellä on pienempi, eli itse asiassa meillä on 3 tyyppiä. Eli pienempi on Tonrak ja Wadi Ekosivilla. Siitä on vähän erilaista käytöneliö. Esimerkiksi Tonrak alkaa 234 ja Wadi on 354 ja Ekosivilla 454. Ja myös tietysti tontin on erilainen koko ja hinta on myös erikseen. Ja koko alue meidän projektissa on tehty sähkö ja vesi maa alle. Niillä tulee erittäin tyylikäs projekti. Jos te ostat talo meitä, te saatte tehdä muutoksia. Esimerkiksi Wadi-tyyppi talo on normaali 5 makuuhuone ja 4 WC. Te pystytte myös tehdä muutoksia. Esimerkiksi saa tehdä vaikka 2-3 makuuhuoneen, 2-3 WC. Ja pystyy myös laajentamaan, jos talo ei riittävän iso. Tietysti se riippuu koko niitä tontti myös ja miten ne pystyy rakentamaan. Jos etsit talo Pattajalta, haluaa asua hienolla alueella ja saada erittäin laatukaita talo ja on hyvä naapuri, ottaa minun yhteyttä. Kiitos.